está todo vale. Hyvin saa hengittää. Reilusti vaan henki saa kulkea sen. Rauhallisetaan. Keskilinjassa ei ole se kuulla, nouse ylös. Hyvä Ella, pysätä ylös. Hyvä ylös. Tippa jaloilla kunnolla. Minuutti. 18. Jukka 20. Miehitys jaloilla. Noin. Noin. No ei tuota yhtään. Jukka 30. Ella 30. Kolmi. Hyvä. 2 minuuttia. Ella menee keskilinjaan tuossa ylös. Jukka 40. Tää tuota pysäytykseen ylhäällä. Pysähtyy valttikunnalla. Jos. Hyvä rauhallinen tahti ja se. Läpäkkä se pysäytys sinne ylös kaikille. 40. Kerkiä se kroppa rentoutuu. Jukka 50. Kunnon pysäytys. Ella 50. Ja hyvä, anna vakautua ylös. 3 minuuttia kulunut. Kolme. 50. 60. Ella, 60. Hyvä pysäytys oli. Jukka 70. Saat kohta vai. 4 minuuttia kulunut. 60. Jukka pysäytyksen kanssa tarttana ylhäällä. Hyvä. Meillä 70. Hienosti menee nyt. Hyvä fiilis on. Hyvä Ella. Keskilinjaa. Jos. 80 Jukka. Hyvä Jukka. Jukka Simo, onko tarpeeksi pysäytystä ylhäällä? Se on siinä nää lyhyempikin. Se vähän tuon ruuvaan. Niin se siellä heiluu niin kuin tuolla. Ruuvaan vaan. Hyvä. Tuommoinen pysäytys. Hyvä Jukka. 80 Ella. Nyt on hyvä vauhti. Niin, ja lähtee sieltä. On kuitenkin oma omiksi toistosta pois, ja ruoan. Jukka 90. 5 minuuttia. 70.
90. Jukka 100. Pysäytykseen taas huomioon. Kuusi minuuttia. Ella 100. Jukka 110. Virava pysäyttää. Joo, pysäytä vähän paremmin. Hyvä. Seitsemän minuuttia. Ramaan tuolella vaan, jaloilla. Kolme. Hyvä. Aksi. Jukka 130. Ai Jukka. Vielä yksi. Hyvä Maari. Ilma on. Hyvä. Hyvä. Kaikki hyviä nostot. Ei ollut kiire. Ei ollut kiire. Ella 130. Jukka 140. 8 minuuttia. Ella 143. Puoli minuuttia. 170. Pysäytys on hyvällä. Hyvä. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 3, 2, 1, 7. 179. Ei, 167.